Tässä videossa mä reagoin mun vanhoja videoihin, jotka löytyy mun vanhalta puhelimelta, löytyy mistä tahansa. Mutta mä ajattelin, että tässä videossa katsoa mun vanhalta puhelimelta löytyviä mun vanhoja videoita ja tuolta meidän vanhalta tablettimelta. Niin joo. Ja jos te haluatte tämmöisen toisen osan, jos mä niinku katon mun äidin puhelimella olevia videoita tai meidän tietokoneella olevia videoita. Jos te haluatte sellaisenkin osan, niin laittakaa ihmeessä tähän videolle tykkäys ja ottakaa mun Instagraminkin vaikka haltuun tässä samalla. Mutta aletaanpa katsomaan näitä videoita ja joo. Mä menen Alinankaan maastoon. Et mene. Sinun täytyy syödä ja kaikkea. Onko sinun läksytkin tekemättä? Läksyt mä oon tehnyt, mutta mun täytyy vaan syödä. No, voit sinä sitten lähteä siihen syötiin, jos jotakin minun tekemään ruokaa. Hirveetä rakeamista. Minä tein sitä tänään. Mulla ei olisi nälkä, mutta kai mun on pakko sitten syödä. No niin, tulepa syömään. Joo. No ei tää hassumpaa oo. Niin, sitähän miekin sain. No mä nyt lähden sinne, moikka. Älä ole siellä kauaa. Selväksi tuli. No, missä se nyt viipyy? Mä menen kattoon. Ei sitä näy vieläkään. Tulispa jo. Mä oon ottanut täällä jo minuutin. Tai no kohta 3 minaa. Eikö se oo tullut vieläkään? No nyt joku tulee. Sori, että mulla kesti. Joo, no ei se mitään. Mun piti vahtia pikkusiskoa. No joo, ei se haittaa. Mut meneekö mä maastoon? Joo. Kiva olla tää sunkaan. Joo, vihdoinkin saan olla kahdestaan. Niinpä. Juu. Tai sitten ei. Mäkin ajattelin tulla. Joo, en mä oo sokea. Joo. Ja mun tässä Elki tulee. Moi vaan sitten sulle kielle. Mä vaan ajattelin nyt todella, kun Vilmakin tuli ja me ollaan hyviä kavereita. Eikä niin, Vilma? Juu. Eli miksi olet teepaitaisella talvisäällä? Ja kun mulla ei ole muuta vaatteita. Teepajalla. Kyllä oli lähetään. Mitä te teette täällä? Ajateltiin tulla vaan tänne maastoon. Okei, no tulkaa kohta tallille. Ja voin tulla vaikka nyt. Juu. No, mä menen. Moikka. Juu, moikka, mut mennäänkö me nyt? Joo, mennään vaan. Voiko sä oottaa mua? Mitä ihmettä? Oliks Iida sun takana? Mitä? Mä muistan, kun mä olin kuvaamassa tätä videota ja mä menin tonne pihalle kuvaamaan. Mun piti vaan ottaa niinku toi Vilma, Elli ja sitten toi... En mä tiedä ketä ne on. Niin, mutta että on vaan noin 4 ukkeleja mukaan. Vai 5. No, noin mitkä nyt näkyy tuossa, mutta kun mä en edes tiennyt, että tuolla oli toi 1 ukkeli mukana. Niin. Sitten mä tekin niinku tippui hevosen tuolta jaloista vai mistä se tippukaan. Niin mä en oikeesti ottanut sitä mukaan. Se oli vaan sen teki kiinni. Mitä ihmettä, Iida? Sori, mä vaan ajattelin tulla myöskin tänne maastoon, koska tuolla mulla on paljon ilkeitä ja no, mä nyt ajattelin vaan tulla. What? Mut moikka. Aika omituista. Niinpä, mennään. Alina! Mitä sulle tapahtui, Alina? Apua. Onks okei? Oi mun selkä, siihen sattuu, mun soidaan paljon. Mä haen apua, oota. No niin, nyt Donna mennään. Oota, mä käyn vaan Donnan kanssa hakeen Mian. Joo. Alina, onks se okei? Mä tulin vaan kattoon, kun toi Siiri kävi huutamassa mulle. Joo, oon ihan ok. Hyvä. Mä käyn hakemassa vaikka ambulanssin. Joo, mun selkä sattuu aika paljon. Pystytkö sä ratsastamaan? Mä voin hakea vaikka Millan. Tuolta hakeen ton Prinssin. Joo, käy vaan. Ai mun selkä sattuu sairaan paljon. Mä nyt tuli. Joo, ja Milla nyt lähtee ratsastaan Prinssillä tallille. Niin se voi olla aivan rauhalla, se ambulanssi tulee vaan just
Joo, kiva. Joo. Se on siinä. No, mä nyt vien sen vaikka tallille. Joo, vie vaan. Mikähän siellä yhdellä nyt kestää? Ehkä mä voisin mennä sinne maastoon. Tai no, en mä ehkä mene. Tulis jo! Se loppu näköjään siihen. Aika hyvä loppu oli tuolla, että äiti alkoi vaan Jaffaa vai Juissia? Mä tain Jaffaa vai Juissia? No vaikka sitä Juissia, mutta otit sitten sitä Jaffaa. Jos sanoo, että Jaffa on niin hyvää. Sokeritonta Jaffaa. Ehkä toi nyt riittää, se on niin hyvä. Tää on ihan oikeesti. Mulla on vähän nälkä. Sen nyt mä tiedän. Miksi sä haitat sitä nakkia? Oho. Mulla on se iso hammas. Hammas, okei. Söin sen jo. Joo. Mitä voisin niinku syödä? Mä söisin nakia jo. Eikö se riittänyt? Mä näen tällaista jotenkin niinku leipää tai jotakin semmoista. Heippa. Joo, nakki. Ja tommonen välipela-video varmaankin oli tuo. Ja joo, oli aika hyvä video. Siirrytään nyt näihin tablettien videoihin, koska täällä on niitä myös aika paljon näitä videoita. Tabletti on myös aika vanha ja varmaan 8 vuotta vanha varmaan tää tabletti, niin joo. Täältä löytyy aika paljon kaikkia videoita. Oho, vähän näkyy. Oli aika hieno tommonen napatanssivideo. Mutta kuvataan vihdoin nämä 2 pois. Ollaan nukuttu 1 yö ja toinen yö. Okei, mä laitan silleen pausse. Mä leikin tossa, että mä oon jossakin lääkäristä tullut. Ja mä laitoin niinku teipin ja tarran tähän. Ja sitten mä mukaan leikin, että on ollut mulla niinku yön yli, että mä oon jostakin sairaalassa käynyt. Ja sitten mä tein silleen, ai. Nyt on aamu. Ja sitten mä irrotan tän. Nyt mä siis irrotan tän silleen. Hei, tää on justiin tämä. Mulla on silleen eilen, mä oon sairas. On ei tullut sairaus, eli tää on semmonen just tämmönen. Niin tähän voi oksentaa. Oksentaa. Riabi! Nyt näytän teille, että miten imuroidaan. Imuroidaan. Miten imuroidaan? Meillä on tuossa ihan... Tässä on imuri.
Jag har en grej. Hej Essi Johnny. Kuku bagabu. Missä se Essi vierinen on? Joo. Ala nyt kuitenkin syömään. Ei se mennyt ihan, mutta meni. Mutta ei lasketa, kun sun ihan paska. Nyt mä seison oikeesti niskalla. Mä vedän nyt takakuturikeikan. Ja mä tarjoan sitten ne, niin kun teit videoita, ne oli paljon parempia. Kato, ne vielä kestää vähän aikaa, kun me voimistellaan vielä yksi kerta. Nyt vielä. Voimistellaan ei laskettu. Ja voimistellaan enemmän vaikka. Me voimistellaan vielä pari kertaa. Okei, tuo ei ole hyvä. Pukkaa pellistä vähän. Ei se mene. Nyt on reagoitu näihin mun vanhoihin videoihin. Jos haluatte vielä niin osa 2 tästä, niin tilatkaa kanava ja tykkää tästä videosta. Jos tämä video saa 100 tykkäystä, niin mä kuvaan osa 2, missä mä reagoin näihin mun vanhoihin videoihin. Kiitti kun katsoitte ja nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!